Missäköhän se oikein on? Kato tuossa. Nyt mennään asentaa tästä pitkä kickstartti. No niin. Oho. Oi. Kyllähän tuo ihan hyvin tuohon soppii. Tai mitä mieltä olette, että pitäisikö tuo maalata mustaksi, punaiseksi, jättää tuommoiseksi vai maalata niinku tuohon asti punaiseksi ja loppu mustaksi? Vai jättää ihan vaan tuommoiseksi? Kyllähän tuo on ihan hyvin pärkää. Eka grippi asennettu. Löytyi sieltä mun kirjahyllystä tää tangon päätöjä. Jäi tuon verran. Jos tää taas noin. Tuon verran jäi tyhjää. Eiköhän se sitä siihen asetu. Nyt on tässä toisellakin puolella tää grippi, tangon pääty. Tässä tää jäi vähän tälleen löysäksi, että tää saa vaan pikku nyppösylä irti. Kun tää piti vähän ahuentaa tuota. Kun tää ei suoraan mene, kun se oli liian paksu tähän tankoon. Niin. Mä ahuensin sitä vähän liikaa. Mulla on kirjahyllyssä toinen pari tällaisia. Mä käyn hakea sieltä yhden varmaan ja katsotaan sitten mitä tää. Nyt on molemmissa gripit kiinni. Tähän kaasukapulaan tuo tangon päätö ei asettunut mitenkään parhaita. Mutta eiköhän se siitä pysy ja kaasu palauttaa hyvin niin kuin ennenkin. Mutta jos tuolla punainen pohjapanssari, niin tällä videolla varmaan pistän senkin kiinni. Tuo kiinni, niin siinä oli jotain ongelmaa. Kun siinä menee aina silleen, sitten se mutteri huonosti ja menee se rikki ja niin. Siinäpä se. No niin, nyt on tangon pääty saatu kiinni. Ei ihan asettunut silleen niin kuin piti, niin tehdään vähän eri toimea ja nyt on kiinni, ei liiku. Se palauttaa kaasu niin kuin pitää. Täällä toisessa jäi silleen vähän tuo verran, mutta ei tuo haittaa. Aika näitä videoita ja sitten tämäkin on nyt aika lyhyt, mutta tästä tulee osa 2. Mankin tuunausta osa 1 on tää. Ensi jaksossa pistetään mankin pohjapanssari. Nailon sukkaa, jos jaksaa irrotella laakereita. Lampunlippa, jos jaksaa. Tai jos saa laittaa tää. Sitten. Mutta esimerkiksi tuo pohjapanssari on täältä. On muuten aika hyvä kauppa. Suomen edullisin mopo-osakauppa ja hinnasta poiketen laatu on silti ihan mahtavaa.